No niin. Ajattelin, mä esittelen tämmöisiä valtavan jana löytyy tuolla kellarista. Joskus 30 vuotta sitten aloittanut tuon kirjolohan pilkinnän. Siitä sit Otto onkin. Mimmonen semmonen tehdään. Ja tota, 6 tuuman kaira. Tää vaneri kolmio. Tää leveimmästä kohtaa. Suurempi kuin 6 tuumaa. Sitten sai kelaa ylemmäs, niin tuommoinen rimaanpätkä silloin löytyisi. Ja miten sitten siihen kelaa kiinni, niin ikkunahela poikki rautasahan kanssa. Ja tota, niin kaikessa yksinkertaisuudessa pannaan helanpätkä paikalleen ja puuruuvin kanssa. Laitetaan se kiinni tuonne. Noin. Nyt me voidaan siihen onkiin, mutta miten tämän kanssa sitten ongitaan? Niin pilkki vapaasti jonkunnäköinen kepukka tuohon. Sitten mulla oli itse rautalangasta viritetty semmonen. Tähän nippuu sitten kiinni semmonen pitkä, missä oli pala teippiä, eli tavallaan sellainen tärpi-ilma, että se löytyi sit. Tästä kun laski sen kahnapallo sinne avannon reikään ja odotteli kunnes tärpi-ilmasi rupesi heiluttaa ja sitten kävi itse siellä katsomassa tai muuta, mutta ihan huoletta voi jättää sinne jäällä onkimaan ja jarrut normaaliksi ja silleen, että vaikka sitten kala ottaisi purttia tai mitä tahansa, niin ei menetä koskaan vehkeä tässä, kun se on isompi kuin reikä. Sillä kai. Semmonen viritys 30 vuoden takaa lähestulkoon. Jep. Se on moro.